oli niinku pakko kokeilla, että kuinka ne pökkäsivät niin. Etkö laittanut hanskan sisään? On se, että kun tämä ammutaan kohteeseen, niin siinä on kylmä tai lämpötila erovaikute. Eli tämä on 79 asteesta, niin se kohde on yleensä aina lämpimämpi. Jos on lämpimämpi moottori, niin vielä tehokkaampaa. Toinen on se iskuvoima, kineettinen energia. Tämä iskeytyy, niin se irrottaa. Ja kolmas on, että tämä vaihtaa olomuotoon tällä tavalla. Niin se laajenee monista kertaa. Se on kolmas vaikute, mikä irrottaa sitä likaa. Ja tässä näette, niin tämä häviää tästä, niin tästä ei jää mitään toisioita. Että tämä on se ajatus, mihin tämä perustuu. Siksi tämä on erikoislaatuinen. Kaikilla menetelmillä, niin kuin sooda tai hiekka, lasikuula, pähkinänkuori, puhalluksilla, niillä on kaikilla oma tehonsa ja voimansa. Ja mikään ei ole välttämättä toista ylivoimaisempi, mutta kaikilla on oma hyvä paikkansa.